En riktiku moron alla. Oikein hyvää huomenta, hyvät naiset ja herrat, ja lämpimästi tervetuloa valtakunnallisten lapepäivien toiseen päivään. Tänään me pohdiskelemme asioita, mitä tarkoittaa lapset ja perheet uusissa sivistyskunnissa. Saamme hyviä esimerkkejä, kuulemme vähän sitä sivistyskunnan roolia tulevaisuudessa ja kuulemme myös tehdyistä selvityksistä lisätietoa. Toivottavasti teemme yhdessä tästä päivästä sellaisen tärkeän, hyvän, keskustelevan päivän, ja päivän päätteeksi voimme todeta, että on mukana viemisiä sinne omaan kuntaan, omaan maakuntaan, koska tärkeä työ ja tärkeät uudistukset ovat meneillään. Minä olen Jorma Kauppinen opetushallituksesta ja on ilo olla tämän päivän puheenjohtajana, mutta päivän varsinaisesti tulee avaamaan me opetusministeri Sanni Grahn-Laasonen. Arvoisa ministeri, olkaa hyvä.